moi. Se on nyt kappetaa taas. Ja sit tänään mä ajattelin vähän kokeilla eri peliä. Että nyt ei oo Minecraftia tai Töföä. Vaan vähän tämmönen tankkipeli. Elikkä tää siis on World of Tanks, että tiedätte. Ja tää on Armored Warfare. Elikkä tää on sellainen tankkipeli myös. Mutta täällä on semmosia näitä nykyajan tankkeja. Elikkä niinku no mä en ihan vielä osaa näitä kaikki juttuja. Ja täällä on vaikka mikäs toi jo. Niin, mutta täällä niinku on mikäs toi jo, ei mitään. Niin täällä on semmosia niinku näitä uusia tämmösiä. Mikä tää on? Niin, elikkä täällä siis on niinku näitä tämmösiä uusia, elikkä niinku vaikka Votissa. Niin siinä vaikka tää tankki on niinku 9-luokkaa siinä. Mutta tässä pelissä tää on 2-luokkaa. Niin sinällään silteen aika outoa, mutta no jaa. Ihan hauskaa. Niin niin silteen. Mutta no ei varmaan höpöttänyt tästä tarpeeksi, että joten aletaan sitten vaan pelaamaan. Mä varmaan tässä sitten pelaan ehkä varmaan 3 matsia. Riippuu miten pitkin niistä tulee. Niin niin. Ja sit muuten mä ehkä saadaan ensi viikolla, niin mä saatan ehkä pelata sitä yhtä semmoista Pleikka 4:lla semmoista yhtä peliä, semmonen Star Wars Battlefront. Se on semmonen räiskintäpeli, semmonen räiskintäpeli, niin. Te näette varmaan ensi viikolla, jos sitä tulee sitten. Se on vaan vähän vaikeaa vielä sillä pleikkarilla saada rekordauksia, kun tää screen recordille täytyy niinku laittaa siihen pleikkarin kiinni ja kaikki piuhat ja kaikki näissä on niin vaikeata, niin mä yritän kuitenkin saada se sitten ensi viikoksi. Niin semmoista. Mutta joo. Joten eikä mä siis ole yhtä hyvä tässä pelissä, niin mä en ihan osaa kaikkia juttuja vielä, niin mulla saattaa vähän joskus trollailla tää. Tai no, mä trollailen ehkä joskus tässä, mä teen vähän juttuja väärin. Niin, siltä. Katsotaans. Mä en tiedä mitään, mä en ole koskaan pelannut tässä kentässä, kun mä oon pelannut vaan pari kertaa tätä, kun mun iskakin on pelaillut tätä, niin se on vähän tätä eteenpäin. Niin mä en edes ole koskaan pelannut vielä täällä tankilla, mä pelaan nyt ekaa kertaa tässä videolla sillä, niin tästä ei tarvitse tulla niin hirveän hyvää jälkeä varmaan, luulisin. Mennään ton M41 perään, se varmaan on pätevä kaveri. Miten mun pitäisi päästä tästä ylös tällä romulla? Jaksaa. Niin, please. Jaksaa. Noniin, hyvä. Päästiin nyt siitäkin ylös. Tiedetään, että tää ainakin jaksaa jotakin. Että tämmöset täysin laskataankin, kuten minä. Niin siellä niin ja... Shit, se oli huono laukaus. Siinä, niin. Please ja... Boom! No ei osunut! Miten se just liikkuu silloin, kun... Shit. Siellä niin on... Se ei on näkyy... Eiku, on siitä pieni jos... No nyt ei enää. Miten nämä kaikki liikkuu just silloin, kun mä yritän tähdätä niitä. Please. Please. No niin, mä haluaisin, että... Niin, siellä muuten joku meille tulee näkyyn. On mahdotonta osua. Nyt mä en tuu osumaan koskaan tohon. Se katos vielä näkyvistä. Of course. Nyt on paikalla oleva kohde. Low HP. Shit! Tää mun hiiri sekoilee nyt. Mä en oo vieläkään tottunut tähän hiireen. Ykkönen. Noniin. Nyt on parempi. Siinä, niin. Ei näy mitään. Tuo voisikaan vähän... Ei kun tossa, noniin. Mun pitäis lävistä toi T54. Shit!
No mun loukaksikaan ei oo semmosia mä en oo mikään hirveä tarkka ampujakaan, että mä en tuu osumaan aina kaikkeen, enkä mä oon vielä osunut yhtään mihinkään. Katsotaan, ei nyt se on näkyvissä. Please, anna mun nyt osua tai edes anna mun lävistää se. No ei edes osunut. Shit. Mun peliskillit ei nyt oo ihan täysin kunnossa. Tai ei tunnu ainakaan siltä. Siitä niin... No en mä nyt tohon tuu koskaan osumaan. Katsotaan... No way. Vaan lähetään sitten. Let's go, let's go, let's go, let's not go. Oi, spotter. Mut nähdään. Mä oon nyt screwed. Tuolta noin tuli. Täytyy päästä pako. Shit! Ne näkee mut. No! Pakoon. Te mut nähdään vieläkin. Ai! Lopettakaa. Miten ne näkee? No nyt ne ei enää nähdä mua. Kiitos. Tuleeks tänne päin, jos tulee? Mä yllätän sen, sit kun se tulee, niin mä räiskäsin sitä kunnolla naamaan. Tuleeks se? Se ei tonne. Kiva. Pitäis nyt saada jotain aikaiseksi, mutta ei ihan onnistu. Kun mä en oo mikään hirveä patton pelaaja. Hei, mitä toi lavi tuolla tekee? Kestää ikuisuuden. Tuleeks toi tuolta nyt? Ei kun se on muuta takaa persus tänne päin. Kanttisko... Onko etäis päästä tästä ylös? Luulisin. En oo varma. Jos mä menen tänne ylös, niin vaan alkaa ampua mua. Mä menen tänne destroyaamaan ton laviin, niin se ei pysty penetreittämään mun keulaa tästä. Jos me käpätään hyvää, meillä vaan tulee kestää 4 minuuttia, tai kun meillä on varmaan yksi tyyppi vaan siellä. Missä se lavi on? Lave, where are ya? Onks toi tossa? En oo varma. En oo varma. No niin. Pitää hidastaa pattani, kun mä oon tottunut pelaa sillä yhdellä toiselta, joka on ihan sairaan nopee. Where are you, enemies? Where are you? Tuolla on toi pattoni, mutta eiku pystynkö mä en pysty ampua vielä. Enkä varmaan hetkeen. Spotter. Se on toi pattoni, joka näkee mut varmaan. Niin, siitä... Niin. No, osuuks mä sitten ketjuun, et oo tosissas? Niin, come on, reload. Mä haluan saada tapon. I want to get a kill, yes. Hehe, mä nyysin tapon vähän törkeästi, mutta... Whatever, mä oon törkeä kaveri. Ja ehkä sitten joulun jälkeen, niin mulla ehkä saattaa olla facecami ja ehkä vähän parempi mikkikin. Se ei ole varmaa, mutta ehkä. Okei, toi kuoli. Niin saatte sitten nähdä mun facinkin. Siltä. Onks tuolla... Pystyykö tuolla ampua? Silloin vaan noin 3 kaveria, enkä mä tuun varmaan ehti tällä etanalla sinne, niin... Se on nopeammalla tavalla, kyllä se paljon helpompi. Mä olisin jo varmaan kuollut, jos kun mä oltiin nyt hirveästi osumaan. Lentokone... Capturing the enemy base. Katsotaan. Niin. Siihen niin. Boom.
Spotter. No olkoon. En näe enää sitä. Okei, nyt se on enää vato jälleen. Nyt rynnäkkö. Boom! Victory! Victory's hour! Niin. Tässä Victory toi juttu, jos se kestää ihan sairaan kauan seisoo vaan tosi pitkään. Mä antaa kukaan ei oikeesti osaisi niinku lukea tota niin siltä hirveän nopeasti. Niin. Tää siis tosiaan on betassa, että ei ole vielä niinku siltä, täysin vielä valmis, että tähän saattaa tulla semmosia ihan isojakin muutoksia vielä, että jos tää peli muuttuu vähän sitten seuraavassa videossa, niin se on sitten vaan joku päivitys, joka on tullut vielä betassa. Selvä. Damage. Jee, mä tein ihan sairaan vähän vahinkoa. No niin, ja sitten nyt mennään täällä tosi nopeasti. Tää on siis tää ei ole tankki, vaan tää on niinku auto, tässä on renkaat. Niin tää on vähän niinku erilainen. Ja mennään vaan matsiin. Niin. Joten mä varmaan veikkaan, että mä yritän tehdä siltä, että joka viikko tulee eri peliä aina, että ei oo aina niinku siltä vaikka 2 kertaa niinku peräkkäin tulee Minecraftia tai siltä. Vaan mä yritän tehdä siltä vaikka, että seuraava video on vaikka Battlefront, jos mä saan screen recorderin tohon pleikkaan. Niin sit niin se on sitä. Ja mä otan varmaan Töföä, Minee, tätä ja sitten Battlefrontissa taas toisinpäin. Tai sitten niinku, että Töföä niin eteenpäin. Tai mä ainakin yritän. Ja mä muuten sitten varmaan kun mä saan se facecamin, niin kun mulla on semmoinen, mä teen joskus semmoisia ehkä spesiaalivideoita, niin mä teen ehkä varmaan sillä facecamilla siltä, että mä sitten teen jotain typerää. Sillä että mä vaikka syön jotain niinku siltä, tai niinku mä pelaan, ja sit jos mä kuolen vaikka, jos mä joudun ottaa niinku jotain niinku tosi tulista ruokaa vaikka niinku tosi paljon aina kun mä kuolen. Onko kidutusta? Katsojat varmaan nauttii sinun kun mä kärsin, mutta mutta mä mietin. Ei oo vielä varmaa. Ei taas tätä kenttää. No! Upsis väärä nappia. Niin. Vasemmalle. Mä törmää. Tää siis on ihan sairaan nopea, eli tässä on vielä parhainta moottoria, joka tekee tästä vielä nopeammin. Sitten kun sä oikeesti saat sen paremman moottori, tää niinku liikkuu sitä vauhtia, että sä et ehdi reagoimaan. Kun sä näet seinää, sä oot edes vähän mennyt sitä päin, niin sä oot niinku törmäämässä siihen heti. Että sillä tällä niinku kannattaa osata mapit. Tämä mä otin vahinkoa. Mä otin 20 vahinkoa. Vitsi. No kuitenkin. Niin. Että tällä kannattaa sitten varoa, kun täällä menee aivan hirveä vauhtia. No mene tänne. Tää on se paikka, missä mä olin äsken, kun mä pelasin tätä videoa, niin mä pelasin tätä ja sitten yhtäkkiä kun yksi toinen samanlainen tankki alkoi ampua, niin mä vaan rynnäköin sinne missä se oli ja sitten vaan ne kaikki muut viholliset ampui mua. Mä sain kuitenkin sen, mitä mä jahtasin, niin dediksi, että mä sain sen. Tää oli huono idea. Shit! Mä otan vahinkoa. Nyt pakoon ennen kuin mä kuolen. Yes. Vitsi, mä otin ihan sairaasti vahinkoa. Kuten sanoin, pientä trollailua joskus. No niin. Mitä noi tuolla tekee? What are you doing, guys? Ja muuten, jos mä yritän niissä Töfö-videoissa ja ehkä Minecraft, mä ottaa mun jotakin kavereita mukaan pelailemaan, mutta spotetaan jo. Ja on turha yrittää ampua sen nyt.
Sitä mä en ole koskaan lävistää. Miksi mä edes menen? Okei, spotter. Nyt pakoon. Jaa. Hupsista. Miten se osuu tuolta, jos saan kysyä? No, ja. Seuraava peli. Kiitos. Eikun, siis. Niin. Joo. Se on sitä kai taas pattonilla. Hyi hemmetti. Kun mä en osaa pelata tällä. On ihan mahdotonta. En nyt keksi mitään sanottavaa. Niin. Ja. Niin. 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 Ja. Ja muuten tuli mieleen asia, että ehkä jossain vaiheessa mä alan pitää semmosia pieniä striimejä tossa Twitchissä. Että mä en oo varma, mutta täytyy vaan loggata ja tehdä nää kaikki tämmöset jutut tähän ja se nyt on vähän vaikea. Urpo! Niin mä ehkä saatan tää striimejä, mut se ei oo. Pystyykö tonne hukkoon muuten tohon veteen? Lagi, hirveä lagipiikki, mitä ihmettä. En jummarra. Niin. Sittenhän voi hukkua. Liiku Romu, liiku ennen kuin me hukutaan. No! Älä nyt vain huku. That was close. Vähän liiakin lähellä. Ainakin tiedät, että tosta pääsee läpi, mutta vähän niinku riskillä. Mikä toi punainen väläys äsken oli? Näettekö se vai näeks mä vain harhoja? Onhan mä vähän niinku hullu persoona. Lol. Aida trikki. Mitä mun pitäis mennä? Mitä mun pitäis ampua ylipäänsä? Mennään tänne. Dammit. Typerä betoni juttu. Tästä niin. Vähän angleja. No, sitten niin. Ei oo ketään. Dammit. Mitä toi ampuu? Onko toi seinää vai mitä se ampuu? Niin. Nyt tulee. Nyt ei kun muuten en lähekkään ihan. Hyvä toi ei oo vielä kuollut, mutta onhan okei spotteed. Mut nähdään, no ei ihme. Tuolla noin muuten tyyppejä. Tossa tommonen juttu, niin se rikkoi sen. Minne pitäis nyt mennä? Täällä ei oo minkään paikkaa ja mitään järkevää paikkaa ainakaan. Minne vois mennä? Ai vitsi se lagittaa nyt yllättävän paljon, kun mä tajun miksi. Spotter. Aina kun mä menen tähän näin, mut spotataan. Shit, se näkikö? Pystyykö tuohon? Shit, se teki ihan sairasti vahinkoa. Vähän ankleja, noniin.
Just come to Papa Kasper. Hupsis. Miten se lävistää, mut mä en. Jos saan kysyä. Ja nyt pois tietä mulla ja... Pistetään vähän angleja nyt. Tää kokeillaan. Ei ku... Sitten vähän nyt tämmöstä. Mä toivon, että toi kaveri pitää mun... Uh-oh. No! No, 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 no. Ei vitsi. Kun mä en osaa vielä tätä peliä yhtään. Shit! Mistä? Ai sieltä. Se mä otan nyt sairasti vahinkoa. Mihin mä törmäsin? No niin, tule ulos. Mä oon niin vaan tätä sut. Mitä? Typerä hiiri, mä vihaan tätä. Ei taas. Miksi mä otan niinku vahinkoja? Noi ei. Typerä peli. Stupid game. Kohta mä teen yhtään videoa tästä pelistä. Niin. Tules on nyt. Tules. Hei, mitä ihmettä. Mitä toi tyyppi? Uh-oh. No! Shit. Ne kimmotti. Come on. Please. Oi. Okei, mä oon low HP. Tää ei kyllä onnistunut aivan mahtavasti. Joo, hehe. Mä joudun varmaan nyt lopettaa tämän videon tähän, kun no, mulla ei enää aikaa. Niin tää tulee ehkä tänään tai sitten huomenna ulos, kun mä en ole varma pistääks mä sen nyt. Jos mulla on aikaa. Mä ehkä pistän. No, mitä nopeammin mä lopetan tämän videon, niin sitten nopeammin se ehkä tulee. Kiitos, että katsoitte ja tykätkää, jos tykkäsitte siitä videosta ja sitten tilatkaa ja saat vähän lisää tämmöstä videoa ja sitten niin siltä. Se oli sitten varmaan moikka.